Moikka, Metson Albert Pro ja tervetuloa katsomaan videota, jossa mä oon piilohippaa. Aika lähtee nyt! No niin, meillä on 2 piiloutuja, Mio ja Joel, ja mun pitää odottaa, että minuutti on kulunut, niin sitten mä voin lähteä niiden perään. Minuutti kuluu ihan kohta. Nyt mä pystyn lähteä niiden perään oikeaksi. Tossa soi kello. Että nyt pystyy lähteä. Oiskohan ne täällä päin? Ei mitään. Juu. Ne on varmaan mennyt Oi, siellä menee Joel. Ei! Mutta sä pystyt lähteä piiloon, kun tää on piilohippaa. Eikö sä pystyt lähteä pakoon? Hei, Mio kerkes. Kohta ei oo. Siinä se on. Kohta äijät molemmat jätte kiinni. Hei, teidän piti vielä jäädä. Aslan. Nyt mä voin sanoa sun nimen, kun mä luulen, että nyt on hyvä hetki sanoa. Katsotaan. Oh, siinä nää oot. Se lähti juoksemaan. Siellä se on. Tuossa se on. Mä 4 minuuttia 27. Kato. Katsotaanko lintuja. Jos lähtee molempia, ota Joel ensin. Siellä on Mio. Aslan, pidä sitä siellä! Pidä! Joo! Joo, Aslan on hippa! Nyt sustakin tulee etsiä. Mulla ei oo mitään suunnitelmaa, mihin mä menen. Tuossa on niiden Tuossa oli äsken semmonen paikka, että mä olisin melkein jäänyt, mutta onneksi en jäänyt. Se lähti varmaan trampapihalle. Aslan, mennään kaikki eri suunnista. Piirtetään se. Messä tuolta, messä sieltä. Hippa! Oi, sattuko? Ei. Kävikö puhelimelle? Ei käynyt. Joo. Näin jälkeenpäin, että muista tilata kanava, laittaa videolle tykkäystä ja tilaa kanava. Mä laittoin tän vasta nyt, kun mä en muistanut tuossa äsken laittaa. Tai siinä kun mä tätä kuvasin, että mä vaan editoin autossa.